On kovaa settiä. Ja ihan pakko varoittaa alkuun spoilereista, niitä nimittäin tulee. Eli jos haluat katsoa elokuvaa, jota mä todellakin suosittelen, niin kato ihmeessä ja tuu sitten tsekkaamaan, olitko munkaan samaa mieltä. Aloin katsoa elokuvaa ihan ensin vaan, koska sitä tähditti Anthony Starr, joka on aivan loistava sarjassa nimeltä The Boys, ja tämän hahmo Homelander on yksi hyytävimpiä pahiksi, mitä mä oon ikinä nähnyt. Mietin, että onko tällä tyypillä muuntautumiskyky näytellä perheen isää, mutta huomasinkin, ettei tarvinnut muuntautua yhtään mihinkään. Hän oli tässä elokuvassa aivan yhtä hyytävä ja kuumottava. Peter! I really hurt her! No, you did not! No! You're grounded. Okay, Peter, go to your room. No, no, no! Carol, he's grounded! He's going in the basement. Now! Elokuva siis kertoo pojasta nimeltä Peter, joka alkaa kuulla koputusta huoneensa seinästä. Perinteisesti kertoo vanhemmilleen, mutta eivät usko tätä ja pistävät pojan vilkkaan mielikuvituksen piikkiin. Eli aika yleinen alkuasetelma tämänkaltaisille elokuville. Mutta ilokseni huomasin, että mistään kädenhämpöisestä perhedraamasta ei ole kyse. Vanhemmat ovat todella outoja ja ihokarvat pystyyn nostattavia. Tapahtumat etenevät ja aluksi tuntuu, että tosiaan kyse voikin olla pojasta, joka vain kuulee omiaan, koska hänen elämänsä on todella rajoitettu ja vanhemmat ovat sairaaloisen ylisuojelevia. Peteriä myös kiusataan koulussa ja uusi sijaisopettaja tajuakin asian melko pian ja alkaa katsomaan vähän tämän perään. Ja huolestuu, kun yksi päivä Peter piirtää mustan kuvan, jossa keskellä kuvaa poika on sängyssä ja kuvassa on teksti Help me. Tämän jälkeen aloinkin miettiä, että ehkä Peterin kotona on kaltoinkohtelua ja sama miettii myös sijaisopettaja. Tästä alkaakin todella mielenkiintoinen ja käänteitä täynnä oleva tiivistunnelmainen matka. Kohta seinässä olevat koputukset muuttuvat pienen tytön puheeksi. Peter alkaakin öisin puhua tälle ja jossain kohtaa tyttö kertoo, että Peterin vanhemmat ovat pahoja ja että tyttö on Peterin sisko, jonka he ovat lukinneet talossa olevaan salaiseen huoneeseen. Tuolta tyttö on päässyt pakenemaan seinien sisällä Peterin seinän sisälle. Elokuva on todellakin fantasiaomainen ja monien kohtausten valonkäyttö tekee elokuvasta todella kauas todellisuudesta olevan. Siksipä tästä nautinkin, koska kyseessä oli täysin puhdas kauhuelokuva, joka oikeasti piti otteessaan koko kestonsa ajan. Ainakin lähes, josta lisää myöhemmin. Hyvä äänisuunnittelu on kauhussa todella tärkeää. Äskeisessä kohtauksessa tuo oli toteutettu aivan upeasti. Käytävän valo sammuu, mutta juoksuäänet jatkuvat. Helvetin kuumottavaa. Ja vaikka tuon kohtauksen perusteella voisi luulla, että elokuva olisi täynnä säikyttelyä, niin näin ei kuitenkaan ole. Elokuva onnistuu pitämään minimalistisen otteen melko lailla loppua lukuun ottamatta todella hyvin, eikä päästä hommaa rönsyilemään. Kauhu kumpuaa hahmoista ja mysteeristä. Ovatko Peterin vanhemmat todella pahoja? Onko Peterin siskoa seinän sisällä ylipäätänsä olemassa? Hommaa viedään eteenpäin niin mallikkaasti ja visuaalisesti upeista kuvista toiseen fantasianomaisessa maailmassa, että katsojana ei tosiaan voi olla varma, miten asioiden todellinen laita on. Sehän on selvää, että vanhemmissa on jotain hämärää ja heidän rankaisukeinonsa ovat jo laittomuudenkin puolelle meneviä. Silti aina kun elokuvan twisti paljastaa jotain, tuleekin uusi asia, jota alkaa epäröimään ja pohtimaan, että huijataanko tässä nyt katsojaa. Varoitus.
Seuraavaksi puhun elokuvan lopusta, koska se oli asia, joka omalla osallani hajoitti lähes täydellisen paketin. Tai ainakin kolhi sitä matkalla televisiosta tajuntaan, niin en nyt ihan jokaista asiaa käy läpi, koska tässä on paljon tapahtumia, joiden spoilaaminen nyt tämän keilauksen takia ei ole tarpeellista. Todellakin seinän sisällä oli Peterin sisko, mutta sisko ei ole mikä tahansa sisko, vaan epämuodostunut yliluonnollinen olento, jonka lempimuoha on repiä ihmisiä kappaleiksi. Tässä vaiheessa elokuvan tiivistunnelmaisuus ja minimalistisuus purkautuu vereksi ja suolenpätkiksi jopa koomisen yliampuvasti. Varmasti moni pitää tästä ratkaisusta, koska olihan se toteutettu tyylikkäästi. Kuitenkin omalta osaltani vähän harmitti, koska juuri se minimalistinen tiivistunnelmainen ja painostava fiilis elokuvassa piti mut otteessaan. Toki tuo juonikuvio ja siihen johtava twisti, jota en tässä nyt kerrokaan, oli mainio. Toivoin vaan, että tuo viimeinen 15 minuuttia olisi ollut jotenkin hidastempoisempi, toki yhtä lailla brutaali, koska kukaan nyt ei tykkää, kun ihmisiä revitään kauhuelokuvissa kappaleiksi. Mä ainakin. Jotenkin vaan olisin toivonut, että toi paljastuksen jälkeen ei olisi tullutkaan mitään tämmöistä perinteistä lapsi vs. hirviötaistelua, johon vielä osallistui pojan opettaja, jolla oli monta mahdollisuutta soittaa virkavalta paikalle, mutta päättikin mennä tuota olentoa vastaan rautaputkella. Olispa loppuun asti maltettu pitää tunnelmasta kiinni eikä kadotettu sitä tommoseen ylenpalttiseen toimintaan ja hyppelemiseen. Mutta noista huolimatta mä oon silti sitä mieltä, että tää on ollut tähän asti sen vuoden yksi parhaita kauhuelokuvia. Ja mä suosittelen sitä kaikille todella isosti. Nyt vaikka tämän videon elokuvaa näkemättä katsoitkin, niin ei muuta kuin filmi pyörimään ja nauti. Tässäkin jäi niin paljon elokuvasta kertomatta ja tunnelmaa ei tällä formaatilla voi sen kummemmin toimittaa, niin saatte aivan varmasti hyvän kokemuksen irti. Stand up.